suurin välivaihe, mikä meillä on. Joo. Joo. Se oli ihan... Tosta vaan menee nyt. Joo, menee. Mulla oli vielä fretti. Ja mä... Mikä se sitten ei ole ruumistaan? Mitä? 10% elää vanhoiksi ja kuolee syöpään tai johonkin infektiosairauteen. Hyvä! Liiku! Luonnonvaraisia eläimiä, jotain susia tai kettuja tai jotain jäljiä. Niin muuten, enpä tiedä. Mäkään oo miettinyt tota. Onko niillä joku luontainen vaisto, että ne osaa niinku väistää? Mä luulen, että ne varmaan luontaisesti väistelee niitä kyitä sillä tavalla, siis niinku luonnonvaraiset eläimet, että ne ei niinku mene niiden tielle. Ja toisaalta myös ne kyyt väistelee niin. Se on kyllä niitä Hyvä! Hyvä! Välttämättä todellakaan huomaa mitä kaikkea ylimääräistä mä teen pampun kanssa, koska sen kanssa mä kerkeen tehdä siellä vaikka seistä päälläni välillä siellä radalla. Että niinku, mä en niinku pampun kaituu edes aina silleen... Niin. Tai siis ei sen tavallaan enemmän ehtii tapahtuu niinku... Niin just. Nyt tuli hyllyt. No mullakin. Elisalla täytyy olla hyvä, koska se on luokanopettaja. Ihan niinku valmis. On. Sulla oli vanhempi lapsi, kun meidän sesillä. Niin. 4 vuotta. Joo, minä on 4 vuotta. Nyt mä oon ajatellut, että jotain 20. Joo, no ei me nyt hirveän paljon vanhempia ole. Mä oon niinku vanhin, mä oon 25. Että Elisa... Hyvästi! Ja vähän katsotaan. Joo. Hyvästi! Ja käännä! Jotenkin vähän sitä ettei se tarvitse typpää. Juokse!